Mikä kasvuloikassa on se kasvuloikan ydin? Me lähdetään liikenteeseen ihan siitä, että lähdetään määrittelemään, että mitä sinä haluat, missä sinä haluat olla 12 kuukauden päästä siitä, kun kasvuloikka on loppunut. Me voidaan miettiä tätä asiaa siitä näkökulmasta, että kun sulla on tietyt tavoitteet, mitkä sä haluat saavuttaa, niin ihan ensi alkuun meidän pitää tunnistaa se, että saavutatko sä nämä tavoitteet sillä, että sä jatkat toimintaa kuten ennenkin, vai saavutatko nämä tavoitteet, mitä sinä itse haluat sillä, että sä lähdet jollain lailla muuttamaan toimintaa. No mitä me ymmärretään, miten me voidaan muuttaa toimintaa, niin lähdetään miettimään tosiaan ihan siitä tavoitteesta käsin. Me voidaan miettiä vaikkapa 12 kuukauden päähän sitä, että me halutaan tuplata tulot, tai jos me ollaan oikein rohkeita, niin me voidaan miettiä, että halutaankin 10-kertaistaa tulot. Mä haastan aina ihmisiä siihen, että voidaan valita jopa ihan niitä rohkeita tavoitteita, koska jos lähdetään miettimään sitä, että halutaan tuplata tulot, niin se on ehkä mahdollista tehdä just sillä mekanismilla, mikä sulla tällä hetkellä on käytössä, mutta todennäköisesti tarkoittaa sitä, että se joudut antaa vielä enemmän ja olet entistä väsyneempi sen jälkeen. Tai sitten me voidaan lähteä miettimään sitä, että lähdetään sitä ihan rohkeata tavoitetta kohti, joka vaikuttaa sitten siihen, että millaisia valintoja me tullaan tekemään sekä kasvuloikassa että vuoden aikana. Eli todennäköisesti samoilla mekanismeilla, mitä sä nyt käytät, ei tulla pääsee todella paljon parempiin, vaikkapa 10-kertaiseen tulokseen, vaan se ihan oikeasti vaatii sitä, että mietitään, että mitä meidän pitää tehdä, kenelle myydä, mihin hintaan ja millä tavalla, jotta me tullaan pääsee näihin parempiin tuloksiin. Jos mä otan oikeastaan esimerkiksi sen, että me haluttaisiin vaikkapa tuplata meidän tulos tuolla 12 kuukauden kohdalla, niin meidän pitää ihan oikeasti lähteä miettimään heti kasvuloikan aikana, että miten se on mahdollista, mitä meidän pitää myydä ja kenelle, jotta tämä tavoite on mahdollista saavuttaa. Sen jälkeen lähdetään purkaa tätä aikajanaa siten, että lähdetään miettimään esimerkiksi niin, että mitä pitää olla saavutettu 6 kuukauden jälkeen kasvuloikasta, jotta se tuloksen tuplaaminen on mahdollista. Se saattaa olla esimerkiksi sitä, että halutaan vaikkapa miettiä, että meillä pitää olla vaikkapa jälleenmyyntiverkosto. Se voi tarkoittaa sitä, että meillä on esimerkiksi vaikuttajamarkkinointia käytössä, tai se saattaa olla esimerkiksi sitä, että meillä on vaikkapa toimiva somestrategia käytössä, joka nimenomaan ohjaa ihmisiä tekemään ostoja vaikkapa meidän sivustolta tai sivustolla olevan verkkokaupan kautta. Kun me lähdetään miettimään, että mitä pitää olla 2 kuukautta kasvuloikan jälkeen saavutettuna, niin se voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, että meillä on vaikkapa kasvava uutiskirjelista, jossa on vaikkapa 500 tilaajaa ja uutiskirjeen avausprosentti on vaikkapa 30%. Tai sitten, että meillä on esimerkiksi toimivaa some-mainontaa käytössä, josta me nähdään, että kuinka moni ihminen on klikannut ja kuinka moni on itse asiassa varsinaisesti tehnyt sen oston. Jos me mietitään, että mitä voisi olla vaikkapa kuukausikasvuloikan jälkeen tehtynä, niin esimerkiksi se, että me ollaan tunnistettu se, että kuka on se meidän unelma-asiakas. Me myydään meidän unelma-asiakkaalle siihen hintaan, mitä me halutaan. Ja sitten meillä on esimerkiksi saatu hyviä referenssejä, joka mahdollistaa sitten sen, että ihmiset haluaa tilata sitä meidän uutiskirjettä. Ja meillä on vaikkapa siellä 6 kuukauden kohdalla mahdollisuus saada just ne unelmakumppanuudet ja yhteistyöverkostot, joita me ollaan aina haluttu saada. Jos mä mietin sitä, että mitä kasvuloikassa on tavoitteena tehdä, niin me halutaan laittaa ne palaset paikalleen. Eli mietitään ne palaset, mitä sinä tarvitset, mitä pitää olla tehtynä, jotta sä pääset sun tavoitteeseen 12 kuukauden kohdalla. Ennen kasvuloikkaa on myös hyvä tiedostaa, että mitkä on ne resurssit, mitä sulla on käytössä. Onko sulla esimerkiksi tiloja, onko sulla koneita, laitteita, mitä sä voit hyödyntää kasvuloikassa, mitä osaamista sulla on, minkälaista verkostoa sulla on. Eli mitkä on tosiaan ne ydinasiat, mitkä sinulla jo on, mitkä tulee auttaa sua tässä kasvussa. Ja sitten kasvuloikan aikana tosiaan päätetään, että miten sä saat näistä olemassa olevista resursseista kaiken hyödyn irti. Tarvitsetko sä jotain uutta välttämätöntä resurssia, jotta sä pääset tuonne 12 kuukauden kohdalla siihen sinun valitsemaasi tavoitteeseen.